Olet maailman paras pikkuvunanen. Onpas vunanen söpö. Bartleby rakastaa vunasta ja malttaa tuskin odottaa, että saa antaa vunasen tuirelle. Hups, tarvitse lisää maalia. Pysy sinä tässä, vunanen. Olehan kiltisti. Palaan pian. Bartleby! Wow, wow! Bartleby! Wow! Bartleby! Seis! Bartleby! Älkää liikkuko! Supervahva ja kavala, valtavan karvainen isohampainen vunavaras on tuossa vunassa! Ei kai olisi kannattanut sanoa. Bartleby! Bartleby! Meidän pitää tehdä jotain. Sinäkö olet vunavaras? Sinähän olet tosi söpö ja pehmoinen. Bartleby, tuo ei ole mikään vunavaras. Olette näköjään löytäneet oikean vatsikanin. Siis ihan oikean vatsikaninko? Niin kuin tarinassa vatsivunapäivästä. Kyllä vain. Bartleby! Tunnen itseni ihan hölmöksi. Varoitin kaikkia supervahvasta, kavalasta, karvaisesta ja isohampaisesta hirviöstä. Ei se mitään. Erehdymme kaikki joskus. Mielikuvituksesi väitti todeksi jotain, mikä ei ollut totta. En edes hommannut sinulle vatsivunaa niin kuin lupasin. Bartleby, vatsivunassa, jonka hommasit minulle, oli sisällä vatsikani. Enkä siis pilannutkaan vatsivunapäivää. Päinvastoin, teit tästä hienoimman vatsivunapäivän koskaan. Juhu! En pilannutkaan vatsivunapäivää! Oi, vunanen. Bartleby! Mitä tapahtui? Vatsikanin taikoja. Ehdotan, että kurkistatte kaikki vatsivuninne. Säihkeitä! Sinäkö tuon teit? Vau, kumpa voisi tulla joka vatsivunapäivä? Hyllyvät minttuhyytelöt, Bartleby. Loistava ajatus. Tästä eteenpäin juhlistamme vatsivunapäivää uuden ystävämme vatsikanin vierailulla. Ja piilotamme vunat, koska se oli hauskaa. Hyvää työtä, toiveet. Nyt takaisin reppuun. Onnistuimme. Ratkaisimme arvoituksen, löysimme vunasi ja hirviön. Ja ehdimme pelastaa vatsivunapäivän. Paras päivä koskaan! Vaikka olisit ainut, joka ei saanut taikavatsivunaa. Hyvää vatsivunapäivää, Bartleby. Maalasit kalapuffejakin. Ja sinut ja minut. Tämä on täydellinen. Kiitos, Tuire. Kiitos, Vunanen. Hä? Parhaita vaahtomellikalapuffeja. Kiitos, Vunanen. Hyvää vatsivunapäivää. Ja nähdään ensi vuonna. Bartleby! Siinä se on. Onnenlaakson tila. Ja tuolla on Sasuuni Mössösaari. Nämä saaret ovat hurjan kauniita.
Tervehdys! Tuire ja Bartleby. Hei maanviljelijä Mosher. Ajattelimme pitää nipukka- ja siemukutsut sateenkaarikuninkaalle. Pohdimme tässä, että saisimmeko me... Tuore puristettua sasuunimehua. Wow! Mistä arvasit? Senhän takia Sasuunimössösaarelle tullaan. Hän osaa lukea ajatuksia. Heppu teki minun vaikutuksen. Sasuunimehun maun salaisuus piilee Sasuunimössössä, jota viljelemme täällä pelloillamme. Oh, tämä on tosi... Wow! Töyheää sasuunimössöä. Tosi mukavaa. Tosi pehmeää. Kasvaako sasuunimössö missä vain maanviljelijä Mosher? Sitä voi kasvattaa vain tällä saarella, koska se kasvaa niin nopeasti. Katso! Tosi nopeasti. Nyt näytän, miten mössöstä tehdään mehua. Bartleby, tulehan sieltä unikeko. Häh? Mitä? Ai, tullaan! Pieni hetki vielä. Okei. Okei, nyt täytyy lopettaa. Tässä on Sasuunimehustin. Wow, tuo mehustin on aivan valtava. Sasuunimössö nostetaan ylös ja pudotetaan mehustimeen. Se puristaa ja tiivistää Sasuunimössön ja vääntää sitten mössöstä mehua. Mieletöntä. Onko tuo jo sasuunimehua? Melkein. Melkeinkö? Ja siinä on. Tuore puristettua Sasuunimehua. Olkaa hyvä. Parasta. Ottakaa niin monta kuin haluatte. Nipsaus ja sipsaus kutsuillenne. Kiitos, maanviljelijä Mosher. Eipä kestä. Heippa vaan! Häh? Olet väärässä paikassa, mössö. Bartleby, tule! Tulen ihan kohta. Pitäisi varmaan palauttaa tämä viljelijä Mosserille. Viljelijä Mosser! Viljelijä Mosser! Viljelijä Mosser! Viljelijä Mosser! No jaa, kai minun pitää sitten pitää tämä. Hurjan pehmeä mössön pala, superpehmeä mössön pala, superpehmeä. Wow, tosi pehmeä. Onko valmista? On todellakin, joo. Voi ei! Tilanne pahenee. Jos emme pysäytä mössöä, sateenkaarivaltakunta muuttuu Sasuunimössövaltakunnaksi. Sasuunimössövaltakunta olisi aivan kamala asia. Bartleby, olet varmaan nähnyt, miten mössö leviää. Olen joo. Minun tulee mössöä ikävä. Oi Bartleby, nyt on aika hoitaa mössöongelma kuntoon. No niin, Twisty. Alappa twistata ja tee tuosta kaikesta mössöstä mehua. Jihuu! Voihan rodeo! Onpa hienoa! Kiitos, Tuire! Ila on minun majesteetti. Tulehan B. Seuraa minua! Tänne päin! Tänne näin! Vielä vähän! Mössö on poissa! Mössö on poissa! Oi, tervehdys, Rocky! Menen poimimaan toiveita. Toivota minulle onnea! Olen oikea onnen kuningas. Alue on täynnä toiveita. Kuka on valmis tulemaan kanssani toivepuuhun? No, ei sitten. Kysyn uudestaan seuraavalla vierailullani. Mutta sinä olet täynnä energiaa. Olet valmis tulemaan mukaani. Suurenmoista. Mitäs tuolla tapahtuu?
Kasvit ovat aivan kuihtuneita. Ne tarvitsevat heti vettä. En näe vettä missään. Minun täytyy heti etsiä vettä. Tippoja. Täydellistä. Siinä 1, 2, 3. 177. Se saa luvan riittää. Suu auki. Lisääkö? Voi, tämä on kamalaa. En saa kerättyä tarpeeksi vettä valtikallani. Otan yhteyden Tuireen. Tuire, tarvitsen apua. YKKne. Tuire, tarvitsen apua. Sateenkaarikuningas, mikä hätänä? Tarvitsen... Mitä? En ole kuullut tällaista ennen. Hänen viestinsä ei tule kunnolla läpi. Puhu vähän selkeämmin, please. Tarvitsen vettä nopeasti. Jättiläiskukat, en pääse pois. Apua! Niin, mekin tarvitaan apua kuullaksemme sinut. Tämä on paha juttu. Kuningas taitaa olla pahassa pulassa, Bartleby. Mennään katsomaan lähempää. Niin, hetkinen, mennäänkö me luolaan sisään? Astutaan sisään vai? En ole luolien ylin ystävä, Tuire. Senkö takia, että niissä on hämärää? Pelottavan hämärää. Kiitos, Tuire. Emme pysty tähän yksin. Tarvitsemme toiveapua. Samaa mieltä. Tervetuloa takaisin, majesteetti. Hyvä, että tulitte. Tarvitsen apuanne. Kasvit tarvitsevat vettä. Emmekä voi lähteä ennen kuin olemme löytäneet sitä. Valitettavasti nämä pikkuruiset tipat ovat ainoa vesi, jota sain kerättyä valtikallani. Tällä isolla veijarilla oli niin kova jano, että hän tempasi valtikan kädestäni. Suurkiitos. Mietitäänpä hetki. Jos katosta tippuu vesipisaroita, katon yläpuolella voi olla vettä. Jos mustis saa suuren reikän, sieltä voi tulla lisää vettä. Vesi suihkuaisi alas kuin sadekuuro. Niin juuri. Olet uupunut, mutta minun pitää päästä ylös. Saanko pomppia lehtiäsi pitkin? Kiitos. Lehtenne ovat tosi pomppauttavia. Onnistuiko se? Jee, se onnistui! Pyöri, pyöri, pyöri! Ja ruiskuta vettä! Niin sitä pitää. Täällä sataa! Kiitos, mustis. Takaisin pakkaukseen. Jee, mahtavaa, hei! Suuret voittaa! Me onnistuimme! Mustis sai hienosti vettä kasveille. Mutta miten ihmeessä te löysitte minut? No, Ilongi ja Hohto auttoivat meitä. Mutta emme olisi päässeet perille asti ilman ystävämme Rockia. Hienosti tehty, Rocky. Mennäänpä nyt piknikille. Oi, katsokaa minua! Olin kissa, mutta nyt olen kissapallo. Jännimäinen kissapallo, jossa on kaikkea. Korjaamme asian. Seuraa minua ja kävele rauhallisesti. En pysty kävelemään. Pystyn vain rullaamaan, pyörimään ja kierimään. Ja kieppumaan! Ehkä voisin vierittää sinua ja... Ei, älä koske minuuta, jäät jumiin. Aivan. Ei saa koskea. Onpas tosi nihkeä tilanne. Ehkä Sii voi auttaa. Kymelo, tule tänne. Hei Kymelo. Meidän pitäisi saada Bartleby toivepuun luo tapaamaan siitä. Pystytkö pyöräyttämään itsesi Kymelon kyytiin, Bee? Se ei valitettavasti onnistu. Miten saamme sinut toivepuun luokse? Tuire! Ei hätää, Bee. Keksin kyllä keinon. Minun pitää vain... Bartleby, pysähdy! En pysty!
Hei, pikkuapurit, voisitteko ehkä auttaa? Varo! Ota kiinni! Sepä liipasi läheltä. Anteeksi, minun syyni, magneettikissa. Olen vähän kahvea tänään. Bartleby suurenee hetki hetkeltä. En voi enää mitenkään saada sitä toivepulloa. Tarvitsen toiveapua. Sitten menoksi Kymylaan. Se toimii! Listu irrottaa kaiken Bartlebystä. Oma Fruki Wookie Kultini, olet turvassa! Jos haluat kiinnittyä johonkuhun, kiinnity minuun, okei? Se toimi! Olen vapaa! Hippii, Bartleby! Listu onnistui! Olen niin iloinen, että tämä on viimein ohi. Voit päästää irti, Bee. Minä yritän! Tämä on paha juttu, Tuire! Paha! Ei sinun takiasi olet rakas. Tämä on silti paha! Häh? Voi ei! Olet yhä täynnä magneettista energiaa! Ai sentään. Nyt on parempi. Voi ei! Ei kai taas! Pakko mennä ennen kuin jäämme kiinni! Heippa! Et kai sinäkin, Listu. Wow, tämä on uutta. Mitä tapahtui? En tiedä. Ainakin pystymme liikkumaan. Tavallaan, joo. Mitähän ulkona tapahtuu? Kaikki tämä magneettienergia muistuttaa minua jostain. Zin magneettisauva. Mitä ihmettä? Lentävät fotonit! Tuo pallo on suunnattoman suuri! Hei, Hei, Zee. No niin, takaisin töihin, hommia riittää. Onpa meillä paljon pyykkiä tänään, Bartleby. Ja pyykkivuoro on ekstra painava. Ai, ja nyt näen miksi. Pitikö minun auttaa tuon kanssa? Kuules, takaisin sieltä. Sinä senkin. Saan sinut kiinni. Tules, Bartleby. Saat. Wow. Miten sait pyykit ripustettua, Tuire? Luulin, että sinä teit sen. En ole vaate, vaikka olenkin älyttömän pop. Apua! Bartleby. Pikkuapuri! Hei! Älä juokse pois, pikkuapuri. Haluan tervehtiä sinua. Sateenkaarikaupungin kissujen ikivanhan legendan mukaan pikkuapurit pitävät valtakunnan pyörät pyörimässä. Ai, kilttiä. Kiitos, pikkuapuri. Olisipa teitä 3 lisää. Te olette kyllä parhaita. Tuire, saanko pitää ne? Saanko? Ja vielä kerran saanko? Pitää ne. Tiedän, että ne ovat avuliaita ja söpöjä, mutta... Kiltti. Rakastan sinua. Okei, jos pidät niistä hyvää huolta. Minä pidän takulla. Ne ovat ihania. Jee! Tulkaapa sisään. Tänne näin. Tervetuloa ihanaan kotiimme. Olkaa kuin kotonanne.
Ai, mitä sinä... Onpa huomaavaista. Wow! Ovatpa ne ahkeria pikkuatuksia. Kuka on hyvä pikkuapuri? Kuka? Sinä olet, ja sinä olet, ja sinä, ja sinä. Luulin, että oli sinun vuorosi tiskata, Bi. No jaa, ne ovat vieraitamme ja tahtovat auttaa. Kyllähän se sopii. Ups, ohi meni. Okei, yritäpä uudestaan. Okei, tykkään ulkotöistä. Mitä te oikein teette? Riippumatto! Minulleko? Tähän voisi vaikka tottua. Mitä? Wow! Kalapuffi köysirata! Olette tosi avuliaita! Mikä tuo karmea lemmu on? Se on se hätätilanne. Haju on niin kamala, että se ajaa kaikki pois puistosta. Wow! Tuo haju on aivan uskomaton. Tulee mieleen hyvin kypsynyt juusto. Pidätkö lemusta? En ole koskaan haistanut mitään noin kamalaa. Mistä haju oikein tulee? Mila? Voi ei. Tuo on se söpö metsänokertaja, jota hän halusi ulkoiluttaa. Hei, Mila? Kuningatar Toire. Teidän majesteetti korkeutelineiti. Sanoin, että voit ulkoiluttaa nakertajaasi milloin vain. Otin sen lemmikikseni. Äiti antoi sille nimen Lemu. Eikä se ole söpö. Suokaa anteeksi. Mutta etkö sinä haista tuota lemua? En, minulla on nenä tukossa. En haista mitään. Miksi? Tuoksuuko lemu kaunilta kukkakimpulta? Jopa paremmalta. Minä ajattelin. Tuollainen iso lemmikki viihtyisi varmaan sisällä tammipelin, pantomiimin tai vaikka kylvyn parissa. Epä usko. Lemu tykkää olla raikkaassa ulkoilmassa. Suokaa anteeksi. Ja se rakastaa leikkimistä. Okei, heippa. Ällöttävää! Ehätä! Lemu haluaa vain leikkiä. Sori, kumuloystäväiseni. Olisi pitänyt varoittaa siitä, miten mahtava tuo tuoksu on. Hei Mila ja Lemu. Miten kävely sujuu? Ei kovin hyvin. En löydä ketään leikkimään Lemun kanssa. Olen tosi pahoillani. Jos olisin ollut hyvä kuningatar, tätä ei olisi tapahtunut. Mutta saan korjattua tämän toiveen avulla. Chip chat choo, mä valitsen sut. Herätys tuoksutin. Toive toteudu. Kun Lemu menee ohi, suikuta siihen hyvää tuoksuasi. Nyt! Se toimii! Tuoksut hyvältä, Lemu. Hyvin suihkittu tuoksutin. Lemun lemu. Se saastuttaa tuoksuttimen tuoksupilven. Lemu on entistä pahempi. Tarkoitat parempi. Kauankohan tuoksu säilyy purkissa? Okei. Yritimme parantaa Lemun lemua, mutta se ei onnistunut. Kokeillaan Lemun pois puhaltamista. Niinpä. Keräisin kaiken tuoksun, jos voisin. Niin, no, munahan on muna. Mutta tämä jäätelötötterö on ihmetys. Katso, Toire. Monimaku megapallo monsteri tuutti. Vielä ehtii. Ei tipahtanut.
Ensimmäinen kilpailuni. Linja-auto täytöttelyt. Mene jo, tuomari Tuire. Pidä hauskaa. Voi ei. Munis ei näemmä pidä kovista äänistä. Minä hoidan. Mene töötöttelyihin, niin minä pööpöilen Muniksen kanssa. Kiitos, Bi. Palaan pian. Ei kissan työ tekemällä lopu. Kuka on Munis? Siinä olet Munis. Jep. Tahtooko Munis ilmapallon? Otetaanko pari ja sidotaan ne ympärillesi? Oi, tuopa on kiva. Tai ei. No katsos tuota, onpa huikea. Onpas ne hienot värit. Sehän hetkinen vain, tuo noin. Ei. Jospa nuo kaksi. Odotas. Ehkä nuo tuolta. Joo. Ilmapallothan leijuvat. Osaat homman, Kari. Tulkaa voittamaan palkinto. Arvatkaa, onko kyseessä kivi vai kivikummajainen. Oikea arvaus voittaa palkinnon. Kummajainen. Ei, kivi. Kummajainen. Mahtavaa! Onneksi olkoon. Jeho! Tuireneiti, anteeksi. Piirakan syöntikilpailu. Minä unohdin senkin. Pitäisi päästä Biin luo. Siinähän olet. Taidat pitää maissista. Hieno juttu. Hei! Ei saa kutittaa nenää. Kutitit kuitenkin. Kiva punainen pyrstösulka. Emoko? Ei. Pysyhän aloillasi, pikkukuoris, niin etsitään Tuire. Kuoris? Voi ei, kuoris! Kuoris! Hei, Barnaby. Kiitos, Kumulou. Palaa sinä karnevaaliin. Me voimme jatkaa jalan. Jep, mukava vähän oikoa jäseniä. Sitä paitsi ei kai loputtoman sateenkaaren ylitys voi kestää kovin kauan. Wow! Taivaan vuohia. Olemme varmaan tosi korkealla. Milloin pääsemme loputtoman sateenkaaren päähän? Uskomatonta, että Lilli Dallaja kulki koko matkan yksin. Mitäköhän hän toivoi löytävänsä? Minä toivon löytäväni maailman suurimman lasillisen sasunimehua. Ihanan hileisen ja täynnä jääpaloja. Pulma! Niin, täällä ei voi kuin haaveilla sasunimehusta. Ei, vaan pulmallinen risteys. Katso! Häh? Mihin suuntaan jatkamme? Minä hoidan tämän. Häntäni tietää aina, mihin suuntaan pitää mennä. Tuonne päin. Miksi häntäsi valitsi tuon polun? Helppoa. Toisella polulla on portaat. Hyvä huomio häntä. Mennään. No niin, tästä eteenpäin homma onkin pelkkää lastenleikkiä. Vai mitä? Uh-oh. Miten niin oh-oh? Oh-oh. Tämä on niin kuin nuoralla kävelyä. Pitää vain kävellä hitaasti ja vakaasti. Ei hätää, Tuire. Kiitos. Tämä on hankalampaa kuin luulin. Mutta ei punaisen vyön kattinatille. Katso tarkasti ja tee juuri kuten minä. Huomaatko? Helppo sateenkaarinakki. Koita kestää! Wow! Sain otteen. Onko kaikki hyvin, Bartleby? No, on nyt. Muuten olisi kestänyt kovin paljon pidempään. Wow, ollaan korkealla. Näin voisi onnistua, jos teemme yhteistyötä. Minä kannattelen sinua ja kannattele sinä minua, okei? Okay? Joo, selvä homma. Rauhassa. Varovasti. Varovasti. Okei, hyvin menee. Okei.
Sinä pystyt tähän. Älä vain katso alas. Olemme tosi korkealla. Etkä halua, että alkaa huimata. Älä edes mieti putoamista, koska se olisi... En saata katsoa. Selvä. Mitä? Perillä. Selvisimme. Onnistuimme! Hyvä meidän tiimi, eikö? Kiitos, B. Olit paljon avuksi. Ja katso, olemme melkein sateenkaaren huipulla. Joo, mehän selviämme kaikesta, mitä sekopää sateenkaari keksi. Au, au! Juuri kun pääsin sanomasta. Mennään. Parasta pitää kiirettä, jos haluamme ehtiä ennen myrskyä. Anteeksi. Hei. Meidän pitäisi päästä sateenkaaren toiseen päähän. Voisitko päästää meidät ohitsesi? Oi, oletko jumissa ja liian raskas liikkumaan? Mitäs nyt tehdään? Emme voi vain käyskennellä ukkospilven läpi. Yksikin virhe, niin... Mitä jos puhalletaan se pois toivevoimalla? Eiköhän ole aika tehdä vapaa pudotus supersilmukka! Nyt menoksi! Olet ykkönen, Kumulou. Totta! Sateenkaarikaupunki näyttää tänään todella kauniilta, Kumulou. Vau! Ihan huikeaa! Eikö olisi mahtavaa, jos kaikki asukkaat voisivat ihastella näitä näkymiä? Siitä tulikin mieleeni. Minulla on työn alla erityinen yllätys sateenkaarikaupungin asukkaille. Onko se jättiläiskalapuffikkeksi? Voi kiitos, Tuire. Tosin jos söisin jättikalapuffikeksi yksin, tekisin maailmanennätyksen, eikä muille jäisi enää riittävästi. Joten et tainnut ajatella tätä loppuun asti. Itse asiassa tekeillä on jotain vieläkin parempaa. Se on edessäpäin. Tämä on ihan mahtavaa! Se on upea! Mikä se on? Se on minun uusi huippuhuikea pallopaattini. Ai, nyt tajusin! Se on ilmassa leijuva vene! Jep, se kohoaa taivaalle. Rakennan sen, jotta kaikki muutkin näkisivät sateenkaarimaan niin kuin me näemme. Kun me lennämme Cumuloun kyydissä. Minun pitää vain hoitaa vielä pari pikkujuttua. Kaipaatko apua? Ei kiitos, pärjään kyllä. Ai, hyvä! Minullakin on yksi asia kesken. Kas hei, kalapuffikeksit. Herkullista. Ei tarvitse, pärjään kyllä. Ajaa! Wow! Ovatpa pilvet pehmoisia. Kiitos, Toire. Se oli hauska ajelu. Eipä kestää! Mutta en olisi pystynyt tähän ilman Kumuloun apua. Joo! Kiitos, Kumulou. Hurraa huuto pilvistä parhaimmalle! Hurraa! Kaikki hyvin! Kiitos paljon, Kumulou. Tule, Rocky. Harjoitellaan parkouria. Kiitos, Kumulou. Olit mahtava. Joo, hoidit homman hienosti. No niin, Tuire, kaikki on taas kunnossa. Paitsi että pallopaatti on rikki. Pystytkö korjaamaan sen? Pystyn, kunhan saan vähän apua. Annatko hylsyavaimen, kiitos? Kiitos, Kumulou. Kaikki jonoon, hauskaa ajelua, pitäkää kädet koko ajan kaiteen sisäpuolella. Seuraava, no niin. Anteeksi, mutta kyytiin pääsee vain, jos on näin pitkä. Hyvin keksitty. Kyytiin vain! Miltä näyttää, Tuire? Melkein valmista. Enää vain yksi juttu tehtävänä. No niin, Kumulou. Sinun vuorosi. Olet maailman paras pikkuvunanen.
Onpas Vunanen söpö. Bartleby rakastaa Vunasta ja malttaa tuskin odottaa, että saa antaa Vunasen Tuirelle. Hups, tarvitse lisää maalia. Pysy sinä tässä, Vunanen. Olehan kiltisti. Palaan pian. Bababi! Wow, wow! Bababi! Wow, wow! Bababi! Seis! Bababi! Älkää liikkuko! Supervahva ja kavala, valtavan karvainen isohampainen Vunavaras on tuossa Vunassa! Ei kai olisi kannattanut sanoa. Bababi! Bababi! Meidän pitää tehdä jotain. Sinäkö olet Vunavaras? Sinähän olet tosi söpö ja pehmoinen. Bartleby, tuo ei ole mikään Vunavaras. Olette näköjään löytäneet oikean vatsikanin. Siis ihan oikean vatsikaninko? Niin kuin tarinassa Vatsivunapäivästä. Kyllä vain. Bababi! Tunnen itseni ihan hölmöksi. Varoitin kaikkia supervahvasta, kavalasta, karvaisesta ja isohampaisesta hirviöstä. Ei se mitään. Erehdymme kaikki joskus. Mielikuvituksesi väitti todeksi jotain, mikä ei ollut totta. En edes hommannut sinulle vatsivunaa niin kuin lupasin. Bartleby, vatsivunassa, jonka hommasit minulle, oli sisällä vatsikani. Enkä siis pilannutkaan vatsivunapäivää. Päinvastoin, teit tästä hienoimman vatsivunapäivän koskaan. Juhu! En pilannutkaan vatsivunapäivää! Oi, Vunanen! Bababi! Mitä tapahtui? Vatsikanin taikoja. Ehdotan, että kurkistatte kaikki vatsivuninne. Säihkeitä! Sinäkö tuon teit? Vau, kumpa voisi tulla joka vatsivunapäivä? Hyllyvät minttuhyytelöt, Bartleby. Loistava ajatus. Tästä eteenpäin juhlistamme vatsivunapäivää uuden ystävämme vatsikanin vierailulla. Ja piilotamme vunat, koska se oli hauskaa. Hyvää työtä, toiveet. Nyt takaisin reppuun. Onnistuimme. Ratkaisimme arvoituksen, löysimme vunasi ja hirviön. Ja ehdimme pelastaa vatsivunapäivän. Paras päivä koskaan! Vaikka olisit ainut, joka ei saanut taikavatsivunaa. Hyvää vatsivunapäivää, Bartleby. Maalasit kalapuffejakin. Ja sinut ja minut. Tämä on täydellinen. Kiitos, Tuire. Kiitos, Vunanen. Häh? Parhaita vaahtomellikalapuffeja. Kiitos, Vunanen. Hyvää vatsivunapäivää. Ja nähdään ensi vuonna. Bababi! Siinä se on. Onnenlaakson tila. Ja tuolla on Sasuuni Mössösaari. Nämä saaret ovat hurjan kauniita.
Tervehdys! Tuire ja Bartleby. Hei maanviljelijä Mosher. Ajattelimme pitää nipukka- ja siemukutsut sateenkaarikuninkaalle. Pohdimme tässä, että saisimmeko me... Tuore puristettua sasuunimehua. Wow! Mistä arvasit? Senhän takia Sasunimössä saarelle tullaan. Hän osaa lukea ajatuksia. Heppu teki minun vaikutuksen. Sasuunimehun maun salaisuus piilee Sasuunimössössä, jota viljelemme täällä pelloillamme. Oh, tämä on tosi... Wow! Töyheää sasuunimössöä. Tosi mukavaa. Tosi pehmeää. Kasvaako sasuunimössö missä vain maanviljelijä Mosher? Sitä voi kasvattaa vain tällä saarella, koska se kasvaa niin nopeasti. Katso! Tosi nopeasti. Nyt näytän, miten mössöstä tehdään mehua. Bartleby, tulehan sieltä unikeko. Häh? Mitä? Ai, tullaan! Pieni hetki vielä. Okei. Okei, nyt täytyy lopettaa. Tässä on Sasuunimehustin. Wow, tuo mehustin on aivan valtava. Sasuunimössö nostetaan ylös ja pudotetaan mehustimeen. Se puristaa ja tiivistää Sasuunimössön ja vääntää sitten mössöstä mehua. Mieletöntä. Onko tuo jo sasuunimehua? Melkein. Melkeinkö? Ja siinä on. Tuore puristettua Sasuunimehua. Olkaa hyvä. Parasta. Ottakaa niin monta kuin haluatte. Nipsaus ja sipsaus kutsuillenne. Kiitos, maanviljelijä Mosher. Heipä kestä. Heippa vaan. Häh? Olet väärässä paikassa, mössö. Bartleby, tule! Tulen ihan kohta. Pitäisi varmaan palauttaa tämä viljelijä Mosserille. Viljelijä Mosser! Viljelijä Mosser! Viljelijä Mosser! Viljelijä Mosser! No jaa, kai minun pitää sitten pitää tämä. Hurjan pehmeä mössönpala, superpehmeä mössönpala, superpehmeä. Wow, tosi pehmeä. Onko valmista? On todellakin, joo. Voi ei! Tilanne pahenee. Jos emme pysäytä mössöä, sateenkaarivaltakunta muuttuu Sasuunimössövaltakunnaksi. Sasuunimössövaltakunta olisi aivan kamala asia. Bartleby, olet varmaan nähnyt, miten mössö leviää. Olen joo. Minun tulee mössöä ikävä. Oi Bartleby, nyt on aika hoitaa mössöongelma kuntoon. No niin, Twisty. Alappa twistata ja tee tuosta kaikesta mössöstä mehua. Jihuu! Voihan rodeo! Onpa hienoa! Kiitos, Tuire! Ila on minun majesteetti. Tulehan, B. Seuraa minua! Tänne päin! Tänne päin! Vielä vähän! Mössö on poissa! Mössö on poissa! Oi, tervehdys, Rocky! Menen poimimaan toiveita. Toivota minulle onnea! Olen oikea onnen kuningas. Alue on täynnä toiveita. Kuka on valmis tulemaan kanssani toivepuuhun? No, ei sitten. Kysyn uudestaan seuraavalla vierailullani. Mutta sinä olet täynnä energiaa. Olet valmis tulemaan mukaani. Suurenmoista. Mitäs tuolla tapahtuu?
kasvit ovat aivan kuihtuneita. Ne tarvitsevat heti vettä. En näe vettä missään. Minun täytyy heti etsiä vettä. Tippoja. Täydellistä. Siinä 1, 2, 3. 177. Se saa luvan riittää. Suu auki. Lisääkö? Voi, tämä on kamalaa. En saa kerättyä tarpeeksi vettä valtikallani. Otan yhteyden Tuireen. Tuire, tarvitsen apua. YKKne. Tuire, tarvitsen apua. Sateenkaarikuningas, mikä hätänä? Tarvitsen. Mitä? En ole kuullut tällaista ennen. Hänen viestinsä ei tule kunnolla läpi. Puhu vähän selkeämmin, please. Tarvitsen vettä nopeasti. Jättiläiskukat, en pääse pois. Apua. Niin, mekin tarvitaan apua kuullaksemme sinut. Tämä on paha juttu. Kuningas taitaa olla pahassa pullossa, Bartleby. Mennään katsomaan lähempää. Niin, hetkinen, mennäänkö me luolaan sisään? Astutaan sisään vai? En ole luolien ylin ystävä, Tuire. Senkö takia, että niissä on hämärää? Pelottavan hämärää. Kiitos, Tuire. Emme pysty tähän yksin. Tarvitsemme toiveapua. Samaa mieltä. Tervetuloa takaisin, majesteetti. Hyvä, että tulitte. Tarvitsen apuanne. Kasvit tarvitsevat vettä. Emmekä voi lähteä ennen kuin olemme löytäneet sitä. Valitettavasti nämä pikkuruiset tipat ovat ainoa vesi, jota sain kerättyä valtikallani. Tällä isolla veijarilla oli niin kova jano, että hän tempaisi valtikan kädestäni. Suurkiitos. Mietitäänpä hetki. Jos katosta tippuu vesipisaroita, katon yläpuolella voi olla vettä. Jos mustis saa suurennettua reikää, sieltä voi tulla lisää vettä. Vesi suihkuaisi alas kuin sadekuuro. Niin juuri. Olet uupunut, mutta minun pitää päästä ylös. Saanko pomppia lehtiäsi pitkin? Kiitos. Lehtenne ovat tosi pompauttavia. Onnistuuko se? Jee, se onnistui! Pyöri, ja ruiskuta vettä! Niin sitä pitää. Täällä sataa! Kiitos, mustis. Takaisin pakkaukseen. Jee, mahtavaa, hei! Suuret voittaa! Me onnistuimme! Mustis sai hienosti vettä kasveille. Mutta miten ihmeessä te löysitte minut? No, Ilongi ja Hohto auttoivat meitä. Mutta emme olisi päässeet perille asti ilman ystävämme Rockia. Hienosti tehty, Rocky. Mennäänpä nyt piknikille. Katsokaa minua, olin kissa, mutta nyt olen kissapallo. Jännimäinen kissapallo, jossa on kaikkea. Korjaamme asian. Seuraa minua ja kävele rauhallisesti. En pysty kävelemään. Pystyn vain rullaamaan, pyörimään ja kierimään. Ja kieppumaan! Ehkä voisin vierittää sinua ja... Ei, älä koske minuuta, jäät jumiin. Aivan. Ei saa koskea. Onpas tosi nihkeä tilanne. Ehkä siinä voi auttaa. Kymelo, tule tänne. Hei Kymelo. Meidän pitäisi saada Bartleby toivepunlua tapaamaan siitä. Pystytkö pyöräyttämään itsesi Kymelon kyytiin, Bee? Se ei valitettavasti onnistu. Miten saamme sinut toivepuun luokse? Tuire! Ei hätää, Bee. Keksin kyllä keinon. Minun pitää vain... Bartleby, pysähdy! En pysty!
Hei pikkuapurit, voisitteko ehkä auttaa? Varo! Ota kiinni! Sepä liippasi läheltä. Anteeksi, minun syyni, magneettikissa. Olen vähän kahvea tänään. Bartleby suurenee hetki hetkeltä. En voi enää mitenkään saada sitä toivepulloa. Tarvitsen toiveapua. Sitten menoksi Kymylaan. Se toimii! Listu irrottaa kaiken Bartlebystä. Oma Frooky Wookie Kultini, olet turvassa! Jos haluat kiinnittyä johonkuhun, kiinnity minuun, okei? Se toimi! Olen vapaa! Hippii, Bartleby! Listu onnistui! Olen niin iloinen, että tämä on viimein ohi. Voit päästää irti, Bee. Minä yritän! Tämä on paha juttu, Tuire! Paha! Ei sinun takiasi olet rakas. Tämä on silti paha! Häh? Voi ei! Olet yhä täynnä magneettista energiaa! Vai sentään. Nyt on parempi. Voi ei! Ei kai taas! Pakko mennä ennen kuin jäämme kiinni! Heippa! Et kai sinäkin, Listu. Wow, tämä on uutta. Mitä tapahtui? En tiedä. Ainakin pystymme liikkumaan. Tavallaan, joo. Mitähän ulkona tapahtuu? Kaikki tämä magneettienergia muistuttaa minua jostain. Siinä magneettisauva. Mitä ihmettä? Lentävät fotonit! Tuo pallo on suunnattoman suuri! Hei, Zee. No niin, takaisin töihin, hommia riittää. Onpa meillä paljon pyykkiä tänään, Bartleby. Ja pyykkivuoro on ekstra painava. Ai, ja nyt näen miksi. Pitikö minun auttaa tuon kanssa? Kuules, takaisin sieltä. Sinä senkin. Saan sinut kiinni. Tules, Bartleby. Wow! Miten sait pyykit ripustettua, Tuire? Luulin, että sinä teit sen. En ole vaate, vaikka olenkin älyttömän pop. Apua! Bartleby. Pikkuapuri! Hei! Älä juokse pois, pikkuapuri. Haluan tervehtiä sinua. Sateenkaarikaupungin kissujen ikivanhan legendan mukaan pikkuapurit pitävät valtakunnan pyörät pyörimässä. Ai, kilttiä. Kiitos, pikkuapuri. Olisipa teitä 3 lisää. Te olette kyllä parhaita. Tuire, saanko pitää ne? Saanko? Ja vielä kerran saanko? Pitää ne. Tiedän, että ne ovat avuliaita ja söpöjä, mutta... Kiltti. Rakastan sinua. Okei, jos pidät niistä hyvää huolta. Minä pidän takulla. Ne ovat ihania. Jee! Tulkaapa sisään. Tänne näin. Tervetuloa ihanaan kotiimme. Olkaa kuin kotonanne.
Mitä sinä... Onpa huomaavaista. Wow! Ovatpa ne ahkeria pikkuotuksia. Kuka on hyvä pikkuapuri? Kuka? Sinä olet, ja sinä olet, ja sinä, ja sinä. Luulin, että oli sinun vuorosi tiskata, Bi. No jaa, ne ovat vieraitamme ja tahtovat auttaa. Kyllähän se sopii. Ups, ohi meni. Okei, yritäpä uudestaan. Okei, tykkään ulkotöistä. Mitä te oikein teette? Riippumatto! Minulleko? Tähän voisi vaikka tottua. Mitä? Wow! Kalapuffi köysirata! Olette tosi avuliaita! Mikä tuo karmea lemu on? Se on se hätätilanne. Haju on niin kamala, että se ajaa kaikki pois puistosta. Wow! Tuo haju on aivan uskomaton. Tulee mieleen hyvin kypsynyt juusto. Pidätkö lemusta? En ole koskaan haistanut mitään noin kamalaa. Mistä haju oikein tulee? Mila? Voi ei. Tuo on se söpö metsänokertaja, jota hän halusi ulkoiluttaa. Hei, Mila? Kuningatar Toire. Teidän majesteetti korkeutelineiti. Sanoin, että voit ulkoiluttaa nakertajaasi milloin vain. Otin sen lemmikikseni. Äiti antoi sille nimen Lemu. Eikä se ole söpö. Suokaa anteeksi. Mutta etkö sinä haista tuota lemua? En, minulla on nenä tukossa. En haista mitään. Miksi? Tuoksuuko lemu kaunilta kukkakimpulta? Jopa paremmalta. Minä ajattelin. Tuollainen iso lemmikki viihtyisi varmaan sisällä tammipelin, pantomiimin tai vaikka kylvyn parissa. Epäusko. Lemu tykkää olla raikkaassa ulkoilmassa. Suokaa anteeksi. Ja se rakastaa leikkimistä. Okei, heippa. Ällöttävää! Lemu haluaa vain leikkiä. Sori, kumuloystäväiseni. Olisi pitänyt varoittaa siitä, miten mahtava tuo tuoksu on. Hei Mila ja Lemu. Miten kävely sujuu? Ei kovin hyvin. En löydä ketään leikkimään Lemun kanssa. Olen tosi pahoillani. Jos olisin ollut hyvä kuningatar, tätä ei olisi tapahtunut. Mutta saan korjattua tämän toiveen avulla. Chip chat choo, mä valitsen sut. Herätystuoksutin. Toive toteudu. Kun lemu menee ohi, suikuta siihen hyvää tuoksuasi. Nyt! Se toimii! Tuoksut hyvältä, Lemu. Hyvin suihkittu tuoksutin. Lemun lemu. Se saastuttaa tuoksutimen tuoksupilven. Lemu on entistä pahempi. Tarkoitat parempi. Kauankohan tuoksu säilyy purkissa? Okei. Yritimme parantaa lemun lemua, mutta se ei onnistunut. Kokeillaan lemun pois puhaltamista. Niinpä. Keräisin kaiken tuoksun, jos voisin. Niin, no, munahan on muna. Mutta tämä jäätelötötterö on ihmetys. Katso, Toire. Monimaku megapallo monsteri tuutti. Vielä ehtii. Ei tipahtanut. En
ensimmäinen kilpailuni. Linja-autotäytöttelyt. Mene jo, tuomari Tuire. Pidä hauskaa. Oi ei, munis ei näemmä pidä kovista äänistä. Minä hoidan. Mene töötöttelyihin, niin minä pööpöilen muniksen kanssa. Kiitos, Bi. Palaan pian. Ei kissan työ tekemällä lopu. Kuka on munis? Siinä olet munis. Jep. Tahtooko munis ilmapallon? Otetaanko pari ja sidotaan ne ympärillesi? Oi, tuopa on kiva. Tai ei. No katsos tuota, onpa huikea. Onpa siinä hienot värit. Sehän on hetkinen vain tuo noin. Ei. Jospa nuo kaksi. Odotas. Ehkä nuo tuolta. Joo. Ilmapallothan leijuvat. Osaat homman, Kari. Tulkaa voittamaan palkinto. Arvatkaa, onko kyseessä kivi vai kivikummajainen. Oikea arvaus voittaa palkinnon. Kummajainen. Ei, kivi. Kummajainen. Mahtavaa! Onneksi olkoon. Jeho! Tuireneiti, anteeksi. Piirakan syöntikilpailu. Minä unohdin senkin. Pitäisi päästä Biin luo. Siinähän olet! Taidat pitää maissista. Hieno juttu. Hei! Ei saa kutittaa enää. Kutitit kuitenkin. Kiva punainen pyrstösulka. Emoko? Ei. Pysyhän aloillasi, pikkukuoris, niin etsitään Tuire. Kuoris? Voi ei, kuoris! Kuoris! Hei, Barnaby. Kiitos, Kumulow. Palaa sinä karnevaaliin. Me voimme jatkaa jalan. Jep, mukava vähän oikoa jäseniä. Sitä paitsi ei kai loputtoman sateenkaaren ylitys voi kestää kovin kauan. Wow! Taivaan vuohia. Olemme varmaan tosi korkealla. Milloin pääsemme loputtoman sateenkaaren päähän? Uskomatonta, että Lilli Dallaja kulki koko matkan yksin. Mitäköhän hän toivoi löytävänsä? Minä toivon löytäväni maailman suurimman lasillisen sasunimehua. Ihanan hileisen ja täynnä jääpaloja. Pulma! Niin, täällä ei voi kuin haaveilla sasunimehusta. Ei, vaan pulmallinen risteys. Katso! Häh? Mihin suuntaan jatkamme? Minä hoidan tämän. Häntäni tietää aina, mihin suuntaan pitää mennä. Tuonne päin. Miksi häntäsi valitsi tuon polun? Helppoa. Toisella polulla on portaat. Hyvä huomio häntä. Mennään. No niin, tästä eteenpäin homma onkin pelkkää lastenleikkiä. Vai mitä? Uh-oh. Miten niin oh-oh? Oh-oh. Tämä on niin kuin nuoralla kävelyä. Pitää vain kävellä hitaasti ja vakaasti. Ei hätää, Tuire. Kiitos. Tämä on hankalampaa kuin luulin. Mutta ei punaisen vyön kattinatille. Katso tarkasti ja tee juuri kuten minä. Huomaatko? Helppo sateenkaarinakki. Koita kestää! Sain otteen. Onko kaikki hyvin, Bartleby? No, on nyt. Muuten olisi kestänyt kovin paljon pidempään. Wow, ollaan korkealla. Näin voisi onnistua, jos teemme yhteistyötä. Minä kannattelen sinua ja kannattele sinä minua, okei? Okay? Joo, selvä homma. Rauhassa. Varovasti. Varovasti. Okei, hyvin menee. Okei.
Sinä pystyt tähän. Älä vain katso alas. Olemme tosi korkealla. Etkä halua, että alkaa huimata. Älä edes mieti putoamista, koska se olisi... En saada katsoa. Selvä. Mitä? Perillä. Selvisimme. Onnistuimme! Hyvä meidän tiimi, eikö? Kiitos, B. Olit paljon avuksi. Ja katso, olemme melkein sateenkaaren huipulla. Joo, mehän selviämme kaikesta, mitä sekopää sateenkaari keksi. Au, au! Juuri kun pääsin sanomasta. Mennään. Parasta pitää kiirettä, jos haluamme ehtiä ennen myrskyä. Anteeksi. Hei. Meidän pitäisi päästä sateenkaaren toiseen päähän. Voisitko päästää meidät ohitsesi? Oi, oletko jumissa ja liian raskas liikkumaan? Mitäs nyt tehdään? Emme voi vain käyskennellä ukkospilven läpi. Yksikin virhe, niin... Mitä jos puhalletaan se pois toivevoimalla? Eiköhän ole aika tehdä vapaa pudotus supersilmukka! Nyt menoksi! Olet ykkönen, Kumulou. Totta! Sateenkaarikaupunki näyttää tänään todella kauniilta, Kumulou. Vau! Ihan huikeaa! Eikö olisi mahtavaa, jos kaikki asukkaat voisivat ihastella näitä näkymiä? Siitä tulikin mieleeni. Minulla on työn alla erityinen yllätys sateenkaarikaupungin asukkaille. Onko se jättiläiskalapufikeksi? Voi kiitos, Tuire. Tosin jos söisin jättikalapufikeksin yksin, tekisin maailmanennätyksen, eikä muille jäisi enää riittävästi. Joten et tainnut ajatella tätä loppuun asti. Itse asiassa tekeillä on jotain vieläkin parempaa. Se on edessäpäin. Tämä on ihan mahtavaa! Se on upea! Mikä se on? Se on minun uusi huippuhuikea pallopaattini. Ai, nyt tajusin! Se on ilmassa leijuva vene! Jep, se kohoaa taivaalle. Rakennan sen, jotta kaikki muutkin näkisivät sateenkaarimaan niin kuin me näemme. Kun me lennämme Cumuloun kyydissä. Minun pitää vain hoitaa vielä pari pikkujuttua. Kaipaatko apua? Ei kiitos, pärjään kyllä. Ai, hyvä! Minullakin on yksi asia kesken. Kas hei, kalapuffikeksit. Herkullista. Ei tarvitse, pärjään kyllä. Ajaa! Wow! Ovatpa pilvet pehmoisia. Kiitos, Tuire. Se oli hauska ajelu. Eipä kestää! Mutta en olisi pystynyt tähän ilman Kumuloun apua. Joo, kiitos Kumulou. Hurraa huuto pilvistä parhaimmalle! Hurraa! Kaikki hyvin! Kiitos paljon Kumulou. Tule Rocky, harjoitellaan parkouria. Kiitos Kumulou. Olit mahtava. Joo, hoidit homman hienosti. No niin, Tuire, kaikki on taas kunnossa. Paitsi, että pallopaatti on rikki. Pystytkö korjaamaan sen? Pystyn, kunhan saan vähän apua. Annatko hylsyavaimen, kiitos? Kiitos, Kumulou. Kaikki jonoon. Hauskaa ajelua. Pitäkää kädet koko ajan kaiteen sisäpuolella. Seuraava. No niin. Anteeksi, mutta kyytiin pääsee vain, jos on näin pitkä. Hyvin keksitty. Kyytiin vain! Miltä näyttää, Tuire? Melkein valmista. Enää vain yksi juttu tehtävänä. No niin, Kumulou. Sinun vuorosi.